Pelit on täällä Mariahaminassa pelattu ja nuotit pantu nippuun. Miten se sitten jatkukaakin? Koska tämä on perheohjelma, niin en jatka sitä seuraavaa lausetta, mutta valmiiksi tämä nyt tuli ja kivahan täällä oli. Tosin olisi niinku voinut paremminkin pelata, mutta kuten yhdelle Paffin kaverille sanoin, niin se ei ole niiden vika, jos minä vedän miten sattuu. Oliko eka kerta Mariahaminassa? Ei, mä oon ollut aikaisemminkin täällä pakkolomailemassa ja itse asiassa tää oli ihan sellaisia oli ollut miellyttäviä pakkolomakohdia, nyt tällä kertaa tällainen oikein mukava työmatkakohde. Pelaamassa täällä en ollut ikinä aikaisemmin, että ellei sitten lasketa sitä, että on saattanut tuossa satamassa pelata joskus joku risteilyyhteydessä hytissä. No, nyt kun on pelit pelattu, niin mitkä sun tunnelmat itse turnauksista? Turnaus oli aivan niin kuin törkeen hyvä, siis että se tietysti siis kolmepäiväinen toinen turnaus on vähän pitkä, mutta struktuurihan antoi tilaa niin kuin siis silleen, että jos nyt tykkää niin kuin turnauksia yleensä pelata, niin kuin minä itse asiassa tykkään, niin tämä tarjosi paljon silleen tilaa pelata ja siihen, että en mennyt pitemmälle, niin syyllistä täytyy tällä kilkertaa etsiä peilistä, että menin sössiin meidissä niin kuin nimenomaan kippaamaan. Kipata olisi pitänyt, mikä on yleensä ollut mun paras asenne, on niin sanotusti vahva kippaaminen, mutta tällä kertaa ei irronnut. Niin, et ollut sen ruotsalaisen kaverin kanssa ihan kauheasti jakoja ehtinyt. En ollut pelannut, mutta siis toisaalta mä olin pelannut kyllä sen kanssa niin bubleja edellisenä päivänä 15 minuuttia ja siellä oli siinä helvetin iso stäkki, jota se ei käyttänyt lainkaan. Se ei siis pelannut siinä bublen aikana yhtään kättä, kun se olisi voinut viedä noin tyyliin 7 blindit ihan kepeesti. Joo, munkin mielestä oli siis todella tiukka veturi ja Kasper olisi varmaan hoitanut, jos ei olisi tullut paria setappia siinä. Miten oheistoiminta täällä toimii? Oheistoimintahan täällä arkisin toimii niin, että oheistoiminta kaupungilla loppuu 10:00, jolloin sulkevat viimeisetkin ravintolat. Sen sijaan tosin täällähän nyt oli sitten niin käteispelit jatku puoli tai vähän yli 3:00 ja siinä oli niin kuin viidettä kerrakseen ja baarikin oli auki. Ja sitten taas sitten eilen löydettiin tuosta rockklubi, missä on käynyt kaikenlaista kunnon bändiäkin, kuten Michael Monroe ja Backyard Babies kuvia oli siellä seinällä. Ja sitten se oli tällainen paikallinen bändi, ihan näppärä bändi soittelemassa. Siellä oli vallan mukavaa. Että kyllä täällä on, niin kuin, mutta tämä on siis silleen, viikolla tämä ei ole mikään bilekylä todellakaan, että mutta siis sen sijaan viikonloppuisin täällä oli ihan elämä, että kyllä tämä ihan silleen hilpeä paikka on. Sen verran täytyy kysyä tästä Ohesäksonista vielä lisää, että tässähän on nyt aika erikoinen sillä tavalla, että kahtena päivänä mentiin tavallaan tänne kasinon ulkopuolelle syömään. Mitäs tykkäsit tämän tyyppisestä järjestelystä? No se on vähän aikaa vievä, mutta siis että erityisesti se ensimmäisen päivän ruokailla oli ihan törkeä hyvä, että kyllä mä ihan niin kuin mielellään lähteen niin kuin tollaista katselemaan, että jos se olisi niin kuin siis silleen, että lähdetään bussilla johonkin, missä sitten on paikallinen McDonald's, niin ei siinä nyt ole tietenkään mitään valoa, että yleensä sitä turnauksille sutaisi siis nopeasti. Tähän nyt toi sitten vielä lisäksi, kun siinä oli sellainen parin vuoden tunnin tankkaustauko, niin siinä varmaan turnauksen keskimääräinen promillen määrä nousi ainakin 0,4, että kyllä se peleihinkin laittoi vähän vauhtia. Aivan varmasti. Jäikö jotain murisemisen aihetta tästä reissusta? No ja jos nyt ihan pakko jotain keksiä, nämä espanjalaiset jakajat ensinnäkin puhuu helvetin huonosti ruotsia. En osannut juuri lainkaan, minä yritin nimittäin edelle puhua, mutta ei se osaa. Lisäksi ne ei oikein hyvin osannut laskea potteja, ilmeisesti olivat siis Texasia lähinnä jakaneet, että käteispeli omassa ja omassa turnauksessa. Niin niitä, mutta muuten nehän ne olivat oikein näppäriä ja päteviä, että eipä kyllä oikein. Jaa, niin joo, kattoremontti. Katolla torstaina ja perjantaina remontoitiin ja ne porasivat jo. Mutta se oli hotellin vika. Kenen vika se nyt olikaan, jos piti jotain murista noin, niin kyllä se katon poraaminen samaan aikaan yrittää nukkua, niin kyllä se aina vähän ahdistaa. Mutta muuten olin kyllä kokonaisuuteen, ja siis olin kokonaisuuteen erinomaisen tyytyväinen, mutta tästä jotain pientä pitää keksiä. Joo, aivan oikein. Missäkin nähdään seuraava kerran Helsingin ulkopuolella pelaamassa. Meidän sanoa, että Helsingissä SM-kisoissa. Marraskuussa varmasti Amsterdamissa, joulukuussa luultavasti Prahassa. Niin ja sitten on Romania, Unibet Open Bucharest. Onko se nyt? Se on sitten taitaa lokakuun lopussa. Marraskuun lopussa.
marraskuun lopussa, että nämä on nämä kolme kansainvälistä ainakin nyt tässä loppuvuodesta. Jos sitä nyt sitten lämpenee lähtee johonkin muuallekin, niin ei sitä tiedä vielä. Kiva nähdä, että miehellä vielä poltetta riittää. Kiitoksia Aki haastattelusta ja katsotaan tuleeko näihin ahvenpeleihin jossain vaiheessa jatkoa. Toivon mukaan tulee, että jos siis sanotaan vastaava turnaus, niin kyllä hyvin potentiaalisesti tulee uudestaan. Kiitos.